Netti pitäis muuttaa. Sulla on huulipuna. Siis tossa. Kuka sä oikein oot? Jarno. Kaskas. Ei kiitos. Elokuvateattereissa 10. tammikuuta. Suuri merkkiale on alkanut. Instrumentaariumissa. Lisäksi plussapisteet tuplana ostoksistasi. Me and you just singing on the train. Me and you listening to the rain. Me and you, we are the same. Me and you have all the fame we need. Indeed, you and me are we. Me and you singing in the park. Me and you, we're waiting for the dark. Me and you, we are the spark. Me and you, lighting candles in the dark to say someday there will be a new way. Me and you singing to the birds. Me and you not saying a word. Me and you, we are the same. Me and you have all the fame we need. Indeed, me and you are we. Volkswagen. Das Auto. Kulta. Otaks kahvit tai lasilliset tai jotain? No, mut kukas sit on jo? En mä ainakaan. Junassa loma alkaa jo matkalla. Nyt on VR:llä suuri talviale. Saat tarjousmatkat huippuhalvalla, kun toimit 23.1. mennessä. vr.fi/talvi. Tiedäthän sen fiiliksen, kun jaksat fyysisesti ja tunnet, että myös pää on menossa mukana. Kuningatar D3. Kun vitamiinien tarpeesi lisääntyy, Berokka auttaa. Berokka on kliinisesti tutkittu tehoyhdistelmä vitamiineja ja kivennäisaineita. Nämä vaikuttavat fyysiseen suorituskykyyn ja aivojen toimintaan. Tästä tulee hyvä päivä. Berokka. Apteekista. Suomen suosituin automerkki näyttää tältä. Ja suosituin automalli taas tältä. Uusi Volkswagen menestysmallisto nyt viikonloppunäyttelyssä. Tervetuloa. Kyllä sitä taas jaksaa, kun on saanut aamukeksiä. Keksiä. Tää on tehty aamupalaksi. Aamukeksiä. Belvita Breakfast. Uudenlainen aamupala. Mä en syönyt aamupalaa, tiedetään. Mut ota niin sä jaksat. Hiilihydraatit vapautuvat hitaasti koko aamupäivän ajan. Energiaa aamupäiväksi. Belvita Breakfast. Puustellissa on nyt uuden keittiövuoden suuret avajaiset. Viikonlopun suurtapahtumassa pääset nauttimaan suurista uutuuksista, suurista eduista ja suurista tarjouksista. Unohtamatta uutta ja suurta ilmaista ideakirjaa. Sen suuremmitta puheitta. Lämpimästi tervetuloa lauantaina ja sunnuntaina Puustelliin. Lunta, jäätä, pakkasta. Pohjolaan räätälöidyt nelivetoiset BMW X-Drive Nordic Business-kampanjamallit ovat täällä. Koska huonoa ajokeliä ei ole, on vain oikeita varusteita. Tervetuloa koeajolle. Mitäpä jos lopettaisit? Tai edes vähentäisit? Raikas suosikkimaku Spearmint. Nyt myös nikotinen lääkepurukumina. Avaa ja maista. Nauti elämästä ilman tupakkaa. Harkitsetko remonttia? Kylppärit, huoneistot ja vesivahingot remontoi Borelia. Takuulla hyvät remontit. CSI:n uudet jaksot keskiviikkona 9:00 Maikkarilla. Hyödynnä kampanjaetu remontissasi. Takuulla hyvät remontit. Borelia.